lisää tuotantoja tulossa ja kalenterit näyttää tällä hetkellä Suomen päässä, että lisää tuotantoja voitaisiin tehdä. Oon yhteydessäni tähän taidetta. Missä mä oon? Unessa. Tää? Unekset järven päästä. Ja minusta. Sibe, näin ystävien kesken. Alma, moi. On totta, että mä oon viime aikoina ajatellut järven päätä. Tiedän. Tos mukaan. Täällä arkesi sujuu, jolloin sinulla on myös paljon hetkiä, jolloin voit olla tekemättä yhtään mitään. Aika diippii, aika diippii. Sano. Työn ja itse tutkiskelun vastapainoksi saat väkeviä viboja nykykulttuurista ja villiin nyt vereävästä taiteesta. Kello on 6.30 ja siinä heräät nyt.